Hei vaan, moi. Tänään on vuorossa. Teemme vanhasta tietokoneen näytöstä hinnaston vohvelikahvilaan talviaisiin. Ja sehän tarkoittaa sitä, että kehystetään tuo vanha monitori tällaisella ihan tavallisella tuppeen sahantulla metsäisellä mäntylaudalla. Tästä tulee hieno. No niin. Tässä oli mun kylttiaineita, mistä mun piti kaivertaa kylttejä, mutta jaksan. Kyltit tilattiin Kylttimaksilta. Ja kääntyy se 45 astetta. Nyt tarvitsisi tosta saada tämmönen supertarkka sahaus. Tosta voisi lähteä nyt sitten jalostamaan. Eli siinä olisi niinku kehys ja sitten sinne täytyisi kalvaa vielä tommonen monitorin mentävä reikä. Helppo. No niin, seuraava askel on sitten mä halkasin tosta tommosen lauranpätkän ja mittailin, että se hyvin piisaa ylittää ton näytön takaosan, niin ajattelin sitten, että laitetaan nää tähän nyt sitten näin. Sitten samalla vähän tukee tätä jiiriä tältä. Otetaan ne niin reunaan kun kehtaa. Ei tarvitse laittaa ihan reunaa. Tämmönen tästä nyt sitten tuli. Se toimii kuin junan hissi. Ja aiet. Kanavalla pyöritetään. Tervetuloa vohvelikahvilaan heti huomenna. Täällä on tämmönen härdelli.